päivän teema, että juhla alkaa vuoden 2014 etan esittelyä seuraavaksi. Pienet perusteet, millä seuraa hallinto on valinnut nyt vuorossa olevan 32. etan. Etta tarkoittaa meidän ensimmäistä ja valinnassa katsomme, millä tavalla ehdokas on tullut esiin oululaisuutta ja sitten kaupunkiamme laajemmin tunnettavaksi. Oulu tunnetaan vallan merikaupunkina ja Oulussa on ollut yhtenä merellisyyden esille tuomana mukana Oulun päivien yhteydessä järjestettynä oppilaan meripäivillä, jossa seuraavaksastolla on tullut näytille Oulun merikulkuun liittyvää aineistoa, jopa Oulun suurimman merikulkua harjoittaneen Märinmäen suun jäännistön alue. Seuraava on ollut kehittyvässä kaupungin virkamiesten kanssa tapahtumaa, jolloin menettä aikoja huomattavaa merenkulkuhistoriaa tuodaan esille ja huomioidaan tämän päivän tilanne ja tuodaan esille siitä kiinnostuneet. Ja kaikki seuraamme etta-arvoineen mainita on, että asiat täyttää erinomaisella tavalla tänä vuonna 133 vuotta täyttynyt Oulun purjehdusseura ry. Oulun seura haluaa onnitella arvoinen saaja ja kiittää purjehdusseuraa yhteistyötä tekemästä työstä alueen kouluttajana ja kehittäjänä omalla erikoisosaamisella. Tervetuloa. Keisarillisen majesteetin 10.8.1881 vahvistamalla tänä kuluvana vuonna 133 vuotta täyttäneelle Oulun purjehdusseura ry:lle ansiokkaasta Pohjois-Suomessa purjehdusta ja merenkäyntiä kouluttavasta ja ylläpidettävästä toiminnasta Oulussa 28.9.2014. Mauno Heikkilä, puheenjohtaja Pentti Koivunen, sihteeri. Oulun purjehdusseura kiittää tässä vaiheessa Commodore, eli yhdistyksen puheenjohtajan suuhun. Tämä on todella hieno asia ja lämmittää näinkin vanhan yhdistyksen sydäntä, oikein sydäntä. Kiitos. No niin, arvoisa herra puheenjohtaja ja kaupunkimme kulttuurijohtaja, ja hyvä juhlaväki. Oulun purjehdusseura Uunavuoden seikkatreeni kiittää saamastaan huomionosoituksesta. Ajattelen, että tämä palkinto on tunnustus seuralle sen merkityksestä oululaiselle purjehduskulttuurille purjelaivakauden päättymisen jälkeen. Vapaa-ajan veneily jatkaa luonnon ja tuulen voimalla, vaikka kauppamerenkulku tekee historiaa konevoimalla. Oulun purjehdusseura on yksi Suomen vanhimmista veneilyseuroista ja on vanhin yhtäjaksoisesti toiminut urheiluseura. Purjehdusseuroja perustettiin alun perin edistämään harrastusmahdollisuuksia, niin kuin kirjoitettiin, uuden rakentamista ja merenkulkutaitoja. Merenkulkutaitojen kannalta keskeiseksi muodostui kilpapurjehdus. Lähes poikkeuksetta purjehdusseurat ovat urheiluseuroja ja myös paikkakuntansa vanhimmat sellaisia. Keisarivallan aikana ei yhdistysten perustaminen Suomessa ollut mitenkään yksinkertaista. Yhdistysten ajateltiin uhkaavan Venäjän intressiä ja nostavan kansallistunne. No, kansallistunne sitä nousi. Tosiaan vuonna 1921 sanomalehti kaikki kirjoittaa, koska keisarillinen majesteetti on suvainnut armossaan myöntää purjehdusyhdistyksen perustamisen Oulun kaupunkiin, on keisarillinen senaatti 10. päivänä tätä elokuuta vahvistanut säännöt mainitulle yhdistykselle. Alkuperäinen perustamislupa on seuran arkistossa ja tuo päivä otettiin viralliseksi syntymäpäiväksi, koska siitä on olemassa selvät paperit.
Maailman ensimmäinen kirjallisuusseura perustettiin Englannissa vuonna 1720, The Royal Court Yacht Club. Suomen vanhin perustettiin Porissa 1856 ja sen jälkeen useita 1800-luvulla. 133 vuotta on elävää historiaa. Näillä verossa sitten vajaa aika pitkä aika. Kansakoululaitos ei ole juuri sen vanhempi. Rautatie saatiin tänne vuonna 1886. Suomen valtio on nuorempi ja valtio-organissa on täällä jo ehditty lakkauttaa lääni, lääninhallitus ja sotaväki ja niin edelleen. No miten tämä alkoi? Venekalusto oli tietenkin siihen aikaan varsin kirjavaa ja kaikki oli varmasti puusta tehtyä. Kilpailut olivat hyvin suuria tapahtumia ja lehtiartikkeleissa kuvattiin hyvin tarkkaan tuulen kääntymisiä ja kippareiden ratkaisuja ja maaliintulojärjestystä. Purjehdusseuraan kuuluminen koettiin arvokkaaksi ja sosiaalinen elämä oli vilkasta. Vihreäsaareen rakennettiin maja 1922. Maja purettiin sitten rakennettavien öljysäiliöiden tieltä. Talvikaudella kokoonnuttiin pitkään kauppaklubilla, kunnes sekin talo purettiin. Kiikelipalossa menetettiin suurin osa venekalustosta vuonna 1972. Ja se hyöty siitä oli, että Oulun venekalusto jouduttiin sen jälkeen uusimaan nopeasti. Kaikilla oli sentään varoitukset. Vuosi tai kaksi meni, niin täällä oli aivan uutta tavaraa. Ja toiminta jatkui Hietasaaren veneilykeskuksessa, joka tunnetaan myös nimellä Johteen poukki. 1900-luvulla on Ouluun perustettu useita veneilyseuroja, joko aatteenpalosta tai käytännöllisistä syistä. Aatteenpalot ovat sammuneet ajat sitten ja yhteistoiminta seurojen välillä on sujuvaa. Kaikki tervehtivät toisiaan, kun vesillä tavataan. Luokkayhteiskunta on liudentunut. Valikoituminen harrastusten pariin on tasa-arvoisempaa. Kukin harrastaa kykyjensä ja haluaa mukaan. Tässä yhteydessä niin voimistelut luokin näytän, miten veneilijä tervehti toista veneilijä, kun se tulee vastaan. Näin. Sitä jää sieltä, kun se toinen vastaan. Sitten takaisin. Karavaaninen tervehti näin. No mitäs kurjehdusseurassa nykyään tehdään? Oulun kurjehdusseuran aktiivisesti mukana seuraavissa asioissa. Hyvin tärkeä asia tämä kotisatama. Veneellä pitää olla paikka. Sitä me pidämme yhdessä naapuriseuran Oulun merenkulun kanssa. Järjestämme kilpailumme, koulumme, matkapurjehdimme ja opastamme junioreita. Edistämme oikea merimieshenkeä. Ja edistämme merimiesmusiikkia Oulussa, jossa olemme saaneet kuulla oikein edustavia esimerkkejä. Näitä paljon lauletaan myöskin tuolla saaressa. Oulun purjehdusseura ryhtyi merimieslaulujen tallennusprojektiin 100-vuotisjuhlansa kynnyksellä. Varsinaisessa onnenpotkussa sattui silloin, että merikapteeni Koivistoiselta saatiin materiaalia, vanhoja lauluja. Lopulta levyjä tehtiin sitten 1980 ja 1990. Oulun seura julkaisi vuonna 1983 laulukirjan Oulussa laulettua, jossa oli tätä levymateriaalia mukana, mutta myös kuulutta. Laiva toivo Oulu ja muita merilauluja on tämän levyn nimi. Sitä varmaan saa vielä Pohjois-Pohjanmaan museon hallista laitetaan saamassa myymällä sitä ostaa. Nykyisyys. Oulu, Capital of Northern Scandinavia. Tämä on turkulaisen mainosmerkki- ja viestintäfirman luoma brändi. Täällä puhutaan Oulun merellisyydestä, mutta aivan noin komeita termejä ei ole vielä päästy käyttämään. Tosin on meillä semmoinen kuin Toppila Ocean Race, komeasti sanottuna, tässä edustalla järjestetään. Oulussa on paljon vireää veneilytoimintaa. Veneilykulttuuri on meidän vielä selvästi läheisempää kuin edellisessä. Tämä niin sanottu kriittinen massa on pieni.
Oulun edustan vesialuetta on moitettu matalaksi ja hankalakulkuiseksi, rantoja samoin. Matalat ja pusikkoiset rannat eivät kiehdä silmään samalla tavalla kuin Saaristomeren kallioiset ja Rehmaan rannat. Kylmääkin suurennus on kaudesta. Toisaalta suuret matalat ja vahinkoilta suojaavat merenkäynnintä. Toistaan esimerkiksi tuossa Porin edustalla, heti alunnuntailta avautuu alunneen. Huviveneilyn määrä heijastaa alueensa yleistä varallisuutta. Oma lukunsa on ruotsinkielinen rannikkoalue, jossa yhdistää pitkät sukuperinteet ja hyvin hoidettu talous. Veneilyharrastus kasvaa tasaisesti ja uusia satamia suunnitelmia. Näistä tärkeimpänä on Toppilaan suunniteltu monipuolinen vesiliikuntakeskus. Kunhan se aikanaan tulee, sinne on suunniteltu rakentamista ensisijaisesti. Veneily suhtaudutaan muussa ristiriitaisesti. Toisaalta panostetaan, rakennetaan satamia. Toisaalta estetään vesillä liikkumista rakentamalla siltoja, mitä ihmeellisesti paikkaa. Yksi on jo valmiina tuolla Toppilaan saamassa. Varjakkaammin ennen tehdä siltä, saa nähdä kuin kerran. Oivaisin nyt tuon Haivuoron penkän keskellä, josta juuri olemme saaneet lukea. Jossakin yleisartikkeli sanottiin, että kohteita pääsee kumisaappailla Haivuoron tuohon. Siinä yleisöön ei pidä paikkansa. Ne, jotka on venellä kulkeneet, että siitä menee vielä 100 vuotta öljyveneellä. Vettä on ihan mahdollista. Mutta se silta, mitä on suunniteltu, on alamittainen. Sitten tästä purjehdusseurasta ja seuratoiminnasta yleensä, mitä tehdään? No tämä veneilykeskus mainittiinkin. Siellä on noin 200-300 venettä. Niitä nostoja laskuja varten. Ja vielä tarvitaan isoa nosturiautoa, yli 8 tonnia ajan veneitä varten, niitä on pari kymmentä. Veneet säilytetään siellä kentällä tai halleissa. Siellä on huoltorakennus, tämä tilauskäytössä oleva ravintorakennus. Laitureita uusitaan säännöllisesti, aluetta kunnostetaan aktiivisesti. Junioritoiminnasta äsken mainitsin lyhyesti, ja se on se varsinainen helmikuussa. Juniorikoulutus ja kilpapurjehdus tapahtuu täällä yhteistoiminnassa 4 eri seuran kesken. On purjehdusseura, on merikävijät, on työväenpurjehdusseura ja haukipurjehdusseura. Minulla on sekin muuttaa minä seuraavaksi Oulun. Organisaation nimi on 17 Oulu. Ja siellä on useita kymmeniä tunnuja valmennuksessa. Ja palkatopalvelijat kilpailevat ympäri maata ja käydään ulkomailla. Viime kesänä järjestettiin optimisti joulujen ranking yksi näistä osakilpailusta Oulussa erittäin onnistuneista. Osallistujia on noin 70 kappaletta. Aikuisten kilpailut, sillä sitä aloitettiin, olivat välillä hiipumassa. Nyt siellä on useita kymmeniä veneitä parhaimmillaan kilpailemassa. Ja itse asiassa tämä Oulun edustalla oleva vesialue on erinomainen ratakilpailu. Luonnon siihen tekemään. Ensi kesänä järjestetään perinteisen Oulun regatan yhteydessä suomalais-ruotsalainen Voltenhals-regatta. Ja tällä VHS:llä on perinteitä vuodesta 1922 alkaen. Suomen ja Ruotsin välillä on näitä yhteiskilpailuja pidetty siten, että vuoro on Suomessa, vuoro on Ruotsissa. Harvoin täällä Oulussa kuitenkaan johtuu pääosin kielikysymyksestä. Ja nyt näyttää hyvältä. Sen lisäksi meillä on eskaadereita, yhteiskurjehduksia siis ja muita reissuja. Suuren suosion on saanut tämmöinen Botnian eskaadereiden tapahtumissa. Erässä on yli 100 venettä mukana. Ja on kurjehdettu Piitteosta Ouluun. Ja seuraavalla kerralla taas Oulusta Piitteen. No, tulevaisuus sitten. Veneilyharrastus näyttää siis jatkuvan lamasta huolimatta. Ja piilevää tarvetta on, se on nähty aikaisemmin, kun laman selkä taittuu, mistä alkaa tapahtua. OPS on mukana näissä suunnitelmissa, muun muassa satamasuunnitelmissa. Ja me tarjoamme kaupunkilaisille mahdollisuuksia veneilyyn, kokemuksia,
ja sitä yhteenkuuluvaisuutta, jota oli jo toissa vuosisadalla. Että palkinto kannustaa meitä ja valaisee historian ja pysyväisluontoisten arvojen merkitystä kaupunkilaisille. Vain kurjeus on tärkeää. Kiitoksia.